Eli hyvää iltapäivää Alma Median puolesta. Tervetuloa tänne paikan päälle saapuneille ja myöskin sitten sinne linjoille striimin päästä seuraavat tähän tilaisuuteen, jossa on luvattu räjäyttää pinttyneet käsitykset ja uskomukset Suomen työn elämän lainsäädännöstä ja eläkejärjestelmästä. Minun nimeni on Minna Kemppainen, olen Alman viestinnästä brändi- ja vastuullisuusmanageri. Mä oon Kirsi Pihkanen ja toimin meillä Joblissa työnantajamielikuvaan liittyvissä asioissa. Tervetuloa munkin puolesta. Ja me almalaiset ollaan tosi iloisia päästessämme tähän yhteistyöhön 55 Rise and Shine -liikkeen kanssa, sillä Alman tehtävänä on kiihdyttää yksilöiden, yritysten ja yhteiskunnan kestävää kasvua. Ja yhteiskunnallinen kasvu vaatii toimivaa ja monimuotoista työmarkkinaa. Suomi tarvitsee töihin kaikenikäisiä ja erilaisilla taustoilla olevia ihmisiä, joilla on monipuolista kokemusta ja erilaisia vahvuuksia. Me Almalla olemme meidän vastuullisuustyössämme jo usean vuoden ajan keskittyneet inkluusion ja tasa-arvoisten työelämämahdollisuuksien edistämiseen. Olemme esimerkiksi tukemassa nuorten yhdenvertaisia työelämämahdollisuuksia TET.fi-hankkeen parissa. Ja nyt tämä yhteistyö 55 Rise and Shinein kanssa on mahdollistanut akuuttiin yhteiskunnalliseen haasteeseen tarttumisen ikäsyrjinnän kitkemiseksi. Vastuullisuustyömme lisäksi ja ennen kaikkea Alma vahvistaa yksilöiden työelämäosaamista, yritysten menestymisen mahdollisuuksia meidän palvelujen ja medioiden kautta. Tänään meidän brändeistä mukana on Talouselämä ja Jobly. Kiitos. Jobly on 1,5 vuotta vanha brändi. Me toimittiin aikaisemmin nimellä Monster. Meidän työnhakijalupaus on, nyt sinäkin voit olla se sopivin. Toki se vaatii meiltä organisaatioilta ja päättäjiltä sen, että monimuotoisuutta arvostetaan ja siihen pyritään. Ja ehkä ennakkoluuloja murennetaan. Ihanaa, että meitä on täällä tänään näin paljon. Asia on tärkeä. Ja me teetettiin tuossa 1,5 vuotta tai viime vuoden puolella tutkimus, jossa kysyttiin ikärasismiin liittyvistä asioista. Ja lähes 60% kertoi sen olevan yhä ongelma. Erilaisuuteen pyrkivä organisaatio, ja me uskotaan, että se kiihdyttää yrityksen kasvua. Se on osa vastuullista yritystoimintaa. Se vaikuttaa yksilön hyvinvointiin. Ja tietysti kaikki päättäjät ja päätökseen osallistujat voivat vaikuttaa siihen, että meistä jokainen voisi olla se sopivin. Tässä kohtaa Alman puolesta iso kiitos 55 Rise and Shine ja tämän päiväisen tilaisuuden kumppani SOK. Ja nyt sitten pidemmittä puheitta, niin päästetään lavalle 55 Rise and Shine -liikkeen käynnistäjä ja perustaja Reetta Rajala. Tervehdys. Minä olen se valtakunnan 57-vuotias. Ja kuulemma ikäsyrjinnän ikätasa-arvon esitaistelija ja ikäsyrjinnän Jeanne d'Arc ja kapinakenraali ja kaikenlaisia nimiä tässä on tullut kerättyä. Tosi paljon tervetuloa hei kaikille, että olette tullut tänne tänään paikalle meidän Rise and Shinein paneelisarjan maailman ensi-iltaan ja ensi-iltapäivään. Ja on ihan mahtavaa nähdä, että paikalla on näin paljon jengiä. On mahtavaa, että siellä kameran takana on ilmeisesti noin 150 ihmistä. Eli aika kova juttu, että tämmöisen niin kuin hajanaisen porukan, joka ei enää kyllä ole niin hajanainen, niin tapahtumaan tulee näin paljon porukkaa. Me Rise and Shineissa ajetaan sitä, että jokainen voi tehdä merkityksellistä työtä niin pitkään kuin haluaa. Ja me halutaan, että se on niin kuin yli eläkeiän ylärajojen. Me halutaan, että se on yli 57-vuotiaille mahdollista Suomessa tulevaisuudessa.
Ja tätä asiaa me ajetaan 3 tasolla, tai sanotaan, että mikä meidän syynä on se, että me halutaan ensinnäkin, että Suomen kilpailukyky paranee. Jos me ei käytetä tätä kokemusta, mikä yli 55-vuotiais on, niin meidän maa ei voi tulla pärjäämään. Meidän nuoriso vähenee koko aika, syntyvyys laskee ja meillä kohta kaikki niin kuin on yli 57-vuotiaita. Samaan aikaan me eletään 100-vuotiaaksi. Eli nyt jos tämä jatkuu, missä nyt ollaan, että ihmiset tekee 30 vuotta töitä ja 70 vuotta ovat muiden elätettävänä, niin eihän tästä mitään tule. Meidän huoltosuhde ei kestä sitä. Toinen asia, minkä takia me tehdään tätä, joka kyllä on hyvin linkissä tähän Suomen kilpailukykyyn, niin me haetaan myöskin yritysten menestystä. Me ei uskota, että ikädiversiteetiltään köyhä organisaatio voi pärjätä, pitkässä juoksussa ainakaan. Eli me haetaan sitä, että kaikenikäiset ihmiset tuovat oman huikean panoksensa siihen, että yritykset voi menestyä. Ja en usko, että että ne ihmiset, jotka on nähnyt monta asiaa ja nähnyt paljon rasahduksia ja nähnyt vaikeita hetkiä ja nähnyt helppoja hetkiä ja voisivat tuoda rauhaa ja tämmöistä tyyneyttä organisaatioihin, jos heitä ei oteta mukaan siihen peliin, niin en usko, että voidaan pärjätä. 3. taso on yksilöt. Se määrä viestejä, mitä mä oon saanut ihmisiltä, jotka on jäänyt vuosikausiksi ennen eläkeikää työttömäksi, niin se on sydäntä särkevää. En voi itse kuvitella, miltä se tuntuu, että on tehnyt upean uran. Todella monet niistä, kenen kanssa mä oon päässyt puhumaan, niin on tehnyt aivan mielettömän uran ja sitten yhtenä päivänä vaan se loppuu. Aina se ei tarkoita sitä, että se loppuu sen takia, että ikä on jotain. Joskus se varmasti johtuu siitä, että ei oikein motivaatio enää ole, mutta todella paljon on niitä keissejä, joissa se loppuu vaan siksi, että yritys päätyy tekemään huonoja ratkaisuja pelkän iän takia. Eli 3 tasoa: Suomi, yritykset ja yksilöt. Miten me tätä sitten tehdään tai minkälaisilla tavoitteilla, minkälaisella tekemisellä me lähdetään tätä tekemään tai ollaan lähdetty jo tekemään, aikamoinen vauhtihan tässä on ollut päällä, on ensinnäkin se, että me halutaan poistaa esteet. Me kuviteltiin, kun me aloitettiin, että eläkejärjestelmä on rikki, että 55-vuotiaat ei voi saada duunia sen takia, että eläkejärjestelmä jotenkin tekee siitä mahdotonta. Tämä ei pidä paikkaansa, sen takia me ollaan täällä tänään. Eli me halutaan poistaa esteitä, mutta nyt onneksemme tämä eläkejärjestelmä ei ole sellainen, joka tässä pitää niin kuin panna kuntoon. Mutta siellä on esteitä. Meidän mielestä ikää ei tarvitsisi kysyä ollenkaan rekrytilanteissa. Meidän mielestä yrittäjyyden joustot pitäisi parantaa sillä tavalla, että ihminen pystyy olemaan yrittäjä ja sitten ehkä kun projekti loppuu, niin sitten voi hetkellisesti taas olla työtön ja itse asiassa sen seuraavan projektin. Eli paljon joustoja sinne yrittäjyyden puolelle. Eli tämän tyyppisiä esteitä ollaan niin kuin rikkomassa. Sitten me toivotaan, että organisaatiot lähtee niin kuin poistamaan näitä kummallisia asenteita, eli tämmöiset piilossa olevat jutut niin saataisiin pois ihmisiltä. Eli ei enää salaa itseltään ajateltaisiin jotenkin kummallisesti. Mä oon itse jäänyt itselleni kiinni, tästä on jo varmaan 10 vuotta. Mulla oli yritys, johon mä palkkasin ihmisiä niin kuin lähestulkoon kuukausittain, me kasvettiin hirveätä vauhtia ja sitten mä katoin, silloin oli paperi-CVt, katoin CV-pinoa ja sitten katoin, onpa kauhean vanha. Ja sitten mä katsoin, hetkinen, tämä tyyppihän on 2 vuotta nuorempi. Ja silloin se oli sellainen kohta, missä mä itse pysähdyin, että niin kuin mä lopetan nyt katsomasta näitä vuosilukuja, että tässä ei ole mitään järkeä. Sitten 3. asia on yritysten rakenteet. Me haluttaisiin, että me päästäisiin sellaisiin toimintatapoihin, anonyymeihin rekrytointeihin ja tapoihin tehdä asioita, julkistaa esimerkiksi ikärakenne, jolloin johto joutuisi miettimään sitä, että okei, nyt kun me laitetaan meidän nettisivulle, että meillä on 2% yli 55-vuotiaita, niin joutuisi itse miettimään, että hetkinen, minkä takia tämä on näin. Ja ehkä sitten myöskin selittämään jollekin, joka kysyy, että minkä takia teillä on tämä näin. Siellä voi olla hyviä syitä. Jos sulla on firma, joka vuokraa henkilöstöä vaikkapa kaupan kassalle,
niin aika helposti ne on aika nuoria. Ja silloin se voi olla ihan järkevää. Mutta itsellensä joutuisi selvittämään sen tai selittämään sen ja olisi valmis selittämään muille. Tämän tyyppisiä juttuja. Meillä on siellä paljon muutakin, mutta en kyllästytä teitä nyt tänään sillä. Ja sitten viimeisenä asiana, todella tärkeänä, jokaisella meistä on vastuu siitä, että me ollaan relevantteja työelämässä. Jokaisella siitä päivästä asti, mä en tiedä kukakohan täällä mahtaisi olemaan nuorin, mutta se on ekasta työpäivästä lähtee se rakennus siihen, että sä oot joka päivä arvokas jollekin työyhteisölle ja johonkin tehtävään. Ja se syntyy vaan vähän laskelmoiden. Et sattumalta, jos vaan niin kuin ajaudut eri paikkoihin, niin hirveä säkä pitää olla, että sulle tulee sellainen reppu, joka on sitten jatkuvasti mielenkiintoinen. Ja sitten toinen asia on se, että osaaminen pitää olla ajan tasalla. Ei anneta sen kummallisen uskomuksen siitä, että me 5-vitoset ei ymmärretä tekniikkahärpäkkeistä mitään, niin tapetaan se sillä, että joka päivä näytetään, että me tajutaan nämä jutut. Eli tällaisilla kuvioilla me ollaan liikenteessä, aivan crazy matka. Yleensä ihmiset haluaa vähän tästä kuulla. Helmikuun puolesvälissä postaus ja sen jälkeen niin tämä on ollut aivan käsittämätöntä pyöritystä. Mä oon koko päivä duunissa, mulla on 4 hallitusta, missä mä istun ja sitten mä teen öisin jotakin näistä hommista, koska mä voin kertoa, että tähän menee aika paljon aikaa. Et meillä on nyt yhdistys pystyssä, meillä on pankkitili, kiitos Ålandsbanken, ja meillä on tämä mieletön tiimi kasassa, täällä on tosi moni meidän ydintiimistä, me ollaan organisoiduttu, kukin tietää mitä tekee, meillä on ketterä suunnittelujänne 2 kuukauden välein, me istutaan ja suunnitellaan, mitä me tehdään seuraavan 2 kuukauden aikana, meillä on vähät resurssit, meidän täytyy joka kerta priorisoida, että mihin me meidän aika käytetään. Mutta nyt oli siis ensimmäinen kerta eilen, mä olin yhdessä tapahtumassa ja mä en pystynyt liikkumaan eteenpäin, kun koko aika oli joku sanomassa, että hienoa duunia ja kiitos ja voit sä Reetta Rajala ja näin poispäin. Et nyt tää on mennyt niin kuin tavallaan henkilökohtaisesti vähän överiksi, että en oikein osaa elää tämän tilanteen kanssa, mutta joo, yritetään. Mieheni on Pohjanmaalta ja siellä sanotaan, että hyvä yritetään erinomaista tuloa, niin ehkä tässä on Rise and Shineissa käynyt vähän samalla tavalla. Mutta hei, kiitos tosi paljon, että olette paikalla. Toivotaan, että siellä linjoilla on se ainakin 100 ihmistä, että me saadaan räjäytettyä nämä väärät asenteet. Ja sitten meillä tulee Anniina Sokilta kertomaan, miten Sokilla asioita tehdään. Itselläni on siis onni olla Sokilla vuokrajohtajana ja sen takia Sok on ehkä tässä, että mä oon arvostanut sitä tapaa, miten Sokilla tätä ikä- ja urakuviota hoidetaan ja mä saan katsoa sitä joka päivä, että se on tosi hienoa. Terve ja hei, kiitos ihan hirveän paljon, että pääsin tähän paneeliin mukaan avaamaan puheenvuorollani ja kertomaan S-ryhmän ja SOK:n näkökulmasta muutaman ajatuksen tähän teemaan. Pistäisi tuosta esitys vielä eteenpäin. Mun nimi on Anniina Hyvönen ja mä vastaan SOK:lla rekrytoinnista, talentista ja työnantajakuvasta ja saan omassa roolissani sparrailla eri sidosryhmien kanssa muun muassa siitä, että miten me rakennetaan ja ylläpidetään sellaista työnantajuutta, mikä perustuu syrjimättömyyteen, monimuotoisuuteen, yhdenvertaisuuteen ja mukaanottamiseen. Ja tämä on aivan äärimmäisen tärkeää tekemistä meillä koko ryhmätasoisesti ja me panostetaan tähän tosi paljon. On todella tärkeää, että näistä tosi haastavistakin aiheista uskalletaan puhua ja ottaa nämä keskusteluun. Ja me ollaan S-ryhmänä tosi mielellään mukana näissä teemoissa muutamastakin näkökulmasta. Totta kai halutaan myös haastaa sitä meidän omaa ajattelua ja tekemistä. Mä en usko, että tässä voi kukaan vielä todeta olevansa valmis. Tämä on myös sellainen asia, mikä nyt on noussut ihanasti keskusteluun ja mistä pitää just nyt puhua ja miettiä niitä omia tekoja. Mutta samanaikaisesti tunnistetaan, että me ollaan S-ryhmässä myös jo tehty joitakin konkreettisia tekoja sen edistämiseksi, että me aidosti aktiivisesti keskitytään siihen, että nämä syrjivät asenteet ja rakenteet ei pääsisi vaikuttamaan meidän työntekijöiden arkeen tai vaikka työhottotilanteessa. Mutta ei olla valmiita tässä varmastikaan niin pitkään, kuin yksikin työnhakija tai työntekijä joutuu kohtaamaan jonkinlaisen syrjivän asenteen. Mennään vähän datan kautta tähän teemaan, niin kuin monessa hyvässä esityksessä.
S-ryhmä ei sinänsä esittelyitä kaipaa, te tiedätte kaikki meidän vihreä logo ja olette varmasti asiakkaina meillä käyneet, mutta muutama henkilökunnasta päänosto. Me ollaan siis Suomen suurin yksityinen työllistäjä, eli meillä on aivan valtavasti työntekijöitä. Tällä hetkellä noin 44 000 – 43 000 työntekijää, joista 18 000 on noin kesätyöntekijöitä, eli meillä on ihan huima määrä työntekijöitä. Ja sitten kun katsotaan noita työnhakijamääriä, niin siellä on 200 000 työnhakijaa vuosittain. Me houkutellaan aivan äärimmäisen paljon ihmisiä hakemaan meille töihin ja ollaan sille vetovoimainen yritysryhmä. Ja sitten jos puhutaan vielä tarkemmin tästä kohderyhmästä, niin meillä on yli 55-vuotiaita töissä, 5400 kappaletta, se on 13% meidän koko henkilökunnasta ja viimeisen 12 kuukauden aikana ollaan palkattu 400 uutta työntekijää yli 55-vuotiaista. En voi myöskään olla mainitsematta sitä, että meillä on tosi hyvät tutkimustulokset meidän työyhteisötutkimussa, kohta näette vähän tarkemman noston vielä sieltä, mutta saadaan kautta linjan erittäin hyviä palautteita siitä meidän aidosta työntekijäkokemuksesta. Ja tämä näkyy myös ulospäin, eli me ollaan saatu ensimmäinen sija akateemisten ja ei-akateemisten kaupan alan ammattilaisten mielikuvatutkimuksessa ihannetyönantajana tuossa Universumin viimeisimmässä toteutuksessa. Ollaan tästä tosi ylpeitä. Mutta näidenkin lukujen valossa voidaan todeta, että meidän vaikutuspiiri suomalaisessa yhteiskunnassa on aivan äärimmäisen suuri. Me vaikutetaan tosi monen työntekijän työarkeen ja todella monen työnhakijan seuraaviin askeliin. Eli meidän on aidosti tosi kriittisesti myös tarkasteltava sitä meidän omaa roolia ja vastuuta tässä tekemisessä. Ja totta kai tunnistetaan tämä täälläkin mainittu osaajapula ja tämä, miten millaisessa työmarkkinassa me kohta eletään ja ehkä nytkin jo tällä hetkellä. Eli meillä ei kertakaikkisesti vaan ole varaa olla niin kuin huomioimatta joka ikistä työntekijää tai työnhakijaa niiden potentiaalien ja mahdollisuuksien kautta. Ja mä uskaltaisin väittää, että semmoinen työnantajuus ja työpaikka, joka ei syrji ja jossa se jokainen yksilö nähdään ehkä niitä just mahdollisuuksien kautta, niin rakentuu aidosti sen niin kuin kokemuksen sen arvostavan kulttuurin varaan. Ja se, miten tämä näkyy tuolla meidän S-ryhmässä, niin mä sanoisin, että se kiteytyy tosi hyvin mun ihanan kollegan Mirvan tarinaan. Mirva täytti eilen 60 vuotta, mulla on lupa hänen uratarinan kertomiseen tässä. Ja kun mä Mirvan ensimmäisenä päivänä tapasin ja tutustuin häneen mun ekana työpäivänä, niin hän tuli itselle hyvin tyypillisesti kauhean innokkaasti mulle kertomaan oman työhistoriansa. Hän on tehnyt pitkän uran meillä Prisma-johtajana. Ja mä kohtasin hänet siis SOK:n HR:ssä ja hän kertoi, että hän on aivan mielettömän kiitollinen siitä urasta, minkä hän on tehnyt ja mä olin totta kai aivan vaikuttunut, että mitä hän täällä tekee, että vautsi, että miten hieno uratarina. Ja hän oli yhtenä päivänä urallaan kohdannut semmoisen tilanteen, että hän päätti kouluttautua aivan toiselle alalle. Hän kouluttautui HR-asiantuntijaksi ja sitten niin kuin etsi uutta työnantajaa siinä ja haki SOK:lle töihin ja nyt hän on parisen vuotta ollut siellä. Meillä SOK HR vastaa tosi vastuullisuusprojekteista. Ja mun mielestä siihen Mirvan tarinaan aidosti kiteytyy se, millä tavalla me tätä koko tilannetta nähdään. Me tunnistetaan se potentiaali kaikissa yksilöissä. Me tunnistettiin se, että hänellä on siellä oikeasti ihan mieletön kokemus ja osaaminen, jota hän pystyy joka ikinen päivä hyödyntämään nyt siellä meidän SOK HR-toiminnoissa. Hän tekee ihan eri työtä kuin mitä hän aiemmin teki, mutta kun mä oon hänen kanssaan tästä jutellut, niin hän halusi vaan niin kuin rohkeasti lähteä, hän uskoi, että tulevaisuus kantaa ja hän löysi sen seuraavan työpaikan sitten sieltä SOK:sta. Mä oon aivan äärimmäisen kiitollinen, että hän on mun kollega, koska pystyy todella paljon tukemaan niin kuin siinä omalla näkemyksellään sit yrityksestä muuten. Ja meillä on lukemattomia näitä tämmöisiä samanlaisia kokemuksia, että tämä ei ole vain yksittäistarina ja varsinkin kun uutena aloitin aikanaan, niin mä ymmärsin, että se on aika semmoinen syvälle juurtunut osa sitä meidän yrityskulttuuria, koska todella moni tulee kertomaan, että mä oon ollut 20 vuotta, mä oon ollut tuolla ja sitten mä oon ollut tuolla ja sitten mä oon ollut tuolla. Että niitä on ihan hirmu paljon, mutta sitä ei kerrota sellaisella äänensävyllä, että se olisi jotenkin yllättävää, vaan ehkä ennemminkin todetaan, ollaan hirveän ylpeitä siitä, mutta se on vähän sen toteamus, että mä oon ollut täällä, mutta niin on ollut toikin ja me ollaan oltu tuolla yhdessä ja täällä. Että ihmiset on aidosti pystynyt tekemään meillä tosi pitkiä uria sitä kokemusta, pystyy hyödyntämään yli organisaatio-yritysrajojen.
Mutta jotta tämä jäisi ihan tämmöisen niin kuin tarinoiden varaan, niin meillä on myös tästä tutkimustietoa. Eli kun me ollaan kysytty meidän työyhteisötutkimuksessa eri ikäryhmiltä, että miten he kokee, että heitä arvostetaan siellä työpaikassa, niin mielenkiintoisesti me pystytään toteamaan, että tämä kaikista niin kuin vanhin tässä tutkimuksessa oleva ikäryhmä niin kokee sitä arvostusta kaikista eniten. Ja me voidaan todeta tässä kohtaa, että me ollaan onnistuttu luomaan semmoinen kulttuuri, missä meidän yli 55-vuotiaat tämmöistä arvostusta kokee. Eli se näkyy aidosti heille, että me sitä kokemusta arvostetaan. Sitten totta kai, jotta tämmöinen kulttuuri pystyy elämään ja kukoistamaan ja sitä pystyy ylläpitämään, niin tietysti niitä aktiivisia tekoja myös tarvitaan. Ja tuohon mä oon laittanut muutaman tommosen konkreettisen sitten, että millä me niin kuin varmistetaan sitä, että ne tulee myös tekojen tasolla sitten elettyä todeksi. Yksi päätös, mikä ollaan tehty, niin 2020 vuonna jätettiin kysymättä ikää. Eli meille kun hakee töihin, niin ikää ei tarvitse minnekään laittaa ja raksia. Tämä on huomattu hakijoiden keskuudessa. Me saadaan tästä tosi hyvää palautetta, erityisesti sitten enemmän kokemusta omavilta ihmisiltä. Että saadaan tosi paljon positiivista palautetta tästä kerta kaikkiaan. Totta kai rekrytoinnissa niin sen pitää kantaa läpi se rekrytointiprosessi, että se ei suinkaan jää siihen. Eli tehdään myös töitä sen eteen, että sitä syrjintää ja se rekrytoinnissa tapahtuisi myöskään muussa vaiheessa. Sitten meillä on erilaisia kokeiluita. Esimerkiksi yksi osuuskauppa haki tämmöisellä iättömällä kesärekryllä meille kesätyöntekijöitä. Tietenkään se ikä ei siellä rekrytoinnissa ole mikään semmoinen karsiva tekijä muutenkaan, mutta kesärekryhän usein on ehkä lähtökohtaisesti markkinoinnillisesti tehty ja kohdennettu sinne nuorempaan ikäryhmään. Yksi osuuskunta tuo näkyväksi sen, että meille aidosti on ihan kaikki tervetulleita ja miksei jopa kesätöihin. Ja mä uskon, että tämmöiset teot meillä tulee myös lisääntymään jatkossa. Et paljon me puhutaan siitä, että millä tavoin me voitaisiin houkutella ja olla houkutteleva työnantaja myös yli 55-vuotiaille ja kaikille vähän kokeneemmille. Ja sitten yksi konkreettinen teko, mikä meillä kanssa on tämä meidän konkarimalli. Eli se on sellainen malli, jota me kehitetään aktiivisesti, jatkuvasti, otetaan koko aika käyttöön uusissa yrityksissä. Eli käytännössä siinä puhutaan tämmöisestä vähän työhyvinvointikeskustelusta yli 55 vuotta täyttäneille. Ja sen keskustelun tarkoituksena on tukea sitä yksilöä siinä sen yksilön omalla urallaan. Ja käydä niin kuin se keskustelu dialoginomaisesti, että minkälaista tukea tämä henkilö ehkä tarvitsisi niihin uransa seuraaviin askeliin. Onko jotain? Ehkä ei ole, mutta jos on jotain, niin sieltä voidaan löytää niitä seuraavia toimenpiteitä. Ne voi olla esimerkiksi tällaisia fyysiseen työhön liittyviä tekoja. Meilläkin on iso osa meidän työntekijöistä kuitenkin fyysisissä töissä, meidän eri toimipisteissä, niin tarviko jotain kevennystä, onko vaikka jotain työaikatoiveita tai mitä vaan muuta, valmennusta tai muuta. Eli miten me pystytään aidosti pitämään meidän kaikki työntekijät motivoituneina ja työkykyisinä ihan ne niin kuin viimeisiin vuosiin saakka ja niin pitkään kuin he haluaa. Niin nämä on meille todella tärkeitä tekoja ehdottomasti. Ja loppuun mä oikeastaan haluan todeta, ennen kuin päästään kuulemaan tätä äärimmäisen mielenkiintoista paneelia varmasti, että tätä yhteistä puhetta, mitä me ollaan tänään saadaan todistaa, niin sitä aidosti tarvitaan lisää, koska puhe muokkaa meidän todellisuutta. Se lähtee siitä, että nostetaan esille tämä haaste ja tunnistetaan, ja sitä kautta haastetaan ihan kaikki yritykset myös mukaan tähän. Lähdetään miettimään niitä meidän omia toimintatapoja, mietitään sitä, että miten me saadaan vietyä se sinne kulttuuriin, millä tavalla me voidaan niiden tekojen kautta myös näyttää todeksi sitä, että meillä ei hyväksytä minkäänlaista syrjintää. Mutta tähän oikeastaan voisin päättää tämän mun osuuden ja päästää panelistit sitten seuraavaksi lavalle. Kiitos Anniina ja hyvää iltapäivää myös minunkin puolestani. Olen siis Jussi Kärki, Talouselämän päätoimittaja ja lämpimästi tervetuloa Alma-taloon. Olemme tässä mukana yhteistyökumppanina. Tervetuloa myös verkkolähetyksen äärellä. Ja meillä on panelistit tulleetkin tänne paikalle. Esitellään täältä meidän panelistit, asianajaja Kirsi Eksymä. Aplodien kera. Työkykyjohtaja Kristiina Halonen. Moikka.
Ja sitten katsotaan, mikä näistä titteleistä valitaan kapinakenraali Reetta Rajala. Ja tosiaan meillä on tässä tunti aikaa. Käydään tässä pureudutaan nyt ennen kaikkea siihen, että puretaan niitä virheellisiä käsityksiä, mitä liittyy eläkemaksuihin, työkyvyttömyyteen ylipäänsä, yli 55-vuotiaiden työllistämiseen. Mutta mennään kuitenkin aluksi tähän ilmiöön ja voitte kysyä matkan varrella tai siellä lopuksi, mutta miettikää jo ja nostakaa kättä ylös. Täällä on pari mikrofonia Minnalla, niin otetaan kysymyksiä ja pidetään tätä keskustelemana. Jos suinkin tulee jotain mieleen, niin heti vaan liikkeelle ja ottakaa tekin toisistanne puheenvuoroja kättä nostamalla. Mutta lähdetään tästä liikkeelle, että tämähän on laitonta ikäsyrjintä, niin miksi olemme täällä? Voisi kuvitella, että sitä ei kovin paljon ole, mutta kuinka iso ilmiö tämä on tästä huolimatta, Reetta? No kyllähän tämä pakko on olla iso ilmiö, jos mä oon saanut tuhansia viestejä ihmisiltä ja tämmöinen mylly lähtenyt käyntiin. Tilastotkin kertoo, että tämä on selvästi ongelma meillä Suomessa ja Suomessa ikävä kyllä isompi ongelma kuin monessa muussa maassa. Ja sen takia ehkä meillä taloussakkaa muutenkin, niin mä mietin sitä, että onko tämä syy vai seuraus siitä, että meidän talous menee niin huonosti, että jos me kohdellaan kokemusta työntämällä se vessanpönttöön, niin olemmeko saaneet mitä ansaitsemme ja taloutemme ei oikein pelitä. Jotenkin toivoisin, että tämä asia saataisiin nyt korjattua. Ja sinuttelemme, jos sopii. Sopii minulle. Kirsi, minkälaisia sanktioita tulee, jos tälle tielle yritys lähtee, koska se laitonta on? Siis rikoslaistahan löytyy säännös työrikoksesta, josta voi seurata enimmillään 6 kuukautta vankeutta. Mutta mä en tiedä yhtään tapausta, tai en muista omaa yhtään tapausta, jossa olisi niin kuin ikäsyrjinnän takia tullut rikosjuttu tai ylipäätään seuraamuksia. Et meillähän on lainsäädäntö kunnossa. Yhdenvertaisuuslaki niin kuin velvoittaa työnantajan arvioimaan, että yhdenvertaisuus toteutuu työhönotossa. Se velvoittaa työnantajaa arvioimaan myös sitä, että ne toimintatavat, joita työnantaja harjoittaa palkatessaan ihmisiä, että ne toteuttaa tämän yhdenvertaisuuden tavoitteen. Ja kuuntelin ihailen sitä, mitä Anniina kertoi, että siinä on ehkä niin kuin paras tämmöinen aito esimerkki, jossa mä oon nähnyt yhdenvertaisuuslain toteuttamisesta tältä kantilta. Kristiina, sitten jos tällainen tapaus tulee, tilanne tulee, niin mitä silloin pitää tehdä? Kenen ottaa yhteyttä, miten tähän puuttua ja kenen pitää puuttua? Jos tulee ikäsyrjintätapaus työpaikalla. No, minä lähtisin ainakin heti ensimmäisenä toimitusjohtajan pakeille. Entäs onko jotain muita vinkkejä? No, yhdenvertaisuusvaltuutettu varmaan on yksi sellainen, jos haluaa ulkopuolelle lähteä, että sinne kai sitä sitten mennään, jos ei se toimitusjohtaja kuuntele. Niin, mutta mä ajattelin, että me ehkä niin kuin liian vähän mennään sitä, puhutaan siellä sit omassa organisaatiossa. Että tämä on varmaan, sit me ollaan tämän ongelman äärellä, koska ei puhuta. Mikä voi johtaa, tai mistä se johtuu, että tästä asiasta ei puhuta sitten kuitenkaan? Onko se niin kiusallinen tabuaihe siellä työyhteisön sisällä vai mistä? No osittain se on tämmöistä asenneongelmasta. Niin kuin pitkästi mun mielestä tässä on nyt kysymys niin kuin isosta asenneongelmasta. Puhutaan, että yli 50-vuotiaat on niin kuin hyviä ja päteviä työntekijöitä, mutta sitten kuitenkin rekrytointitilanteessa valitaan se 40 tai 30. Se on niin kuin kyllä tilastot puhuu. Sen täytyy, katsotaan meidän työllisyyslukuja. Suomessa verrattuna muihin Pohjoismaihin, niin meillä on paljon suuremmin niin kuin yli 55-vuotiaiden työttömyystilasto. Ja mä luulen, että siinä on niin kuin pelkoa, että jos olet siinä tilanteessa, että töitä olisi oikeasti saatava tai työpaikka pitäisi pystyä pitämään, niin ei haluta lähteä olemaan hankala ja kuulostamaan hankalalle. Ja jos sä nostat tämmöisen jutun ja sitten se jotenkin siellä markkinassa leviää, että toi on muuten sellainen, että ei kannata haastatteluunkaan ottaa, että sitten kun otat, niin se nostaa tästä heti jutun. Niin jotenkin tällaisesta
niin kuin lynkkaamisesta pitäisi päästä eroon, että se uhri ei ole se, joka kärsii. Pitää muistaa, että jokainen hylkäys yli 55-vuotiaalle ei johdu ikäsyrjinnästä. Että se on toinen asia. Tämähän on todella vaikea todentaa, että mitä kävi. Oliko se ikä vai oliko se tausta vai oliko se jotenkin muu kemia-asia. Ja kemia-asiat on esimerkiksi täysin mahdoton todentaa. Asianajalle tästä. Niin, ja se on työpaikalla huonommin tunnistettava asia kuin se, että jotain syrjittäisiin vaikkapa ihonvärin takia. Että sellainen meidän kulttuurissa ei reagoida siihen, kun jotain mummotellaan tai papatellaan tai suljetaan hiljaisesti työyhteisön ulkopuolelle, koska siihen voi helposti sanoa, että se on niin kärttyinen vanha akka, että se johtuu siitä kärttysyydestä eikä iästä. Ja sen takia niitä rikosjuttujakaan ei tule, koska se on niin vaikea näyttää toteen, että joku syrjivä toimenpide johtuu just siitä, että vuosiluku on vaan syntymäajan kohdalla väärä. Kristiina, onko tämä yleisempää tämmöinen ikäsyrjintä siinä rekrytilanteessa vai työpaikoilla vai mitenkä näet tätä? Se näyttäytyy ainakin tilastojen valossa siltä, että nimenomaan työhakutilanteessa tämä syrjintä täällä tapahtuu. Joo. Että silloin kun ollaan töissä, niin sitä ei tavallaan iän perusteella jouduta ulos, mutta siinä hakutilanteessa erityisesti se on tullut monessakin eri tilastossa. Tämä on mielenkiintoinen, koska mä en ole päässyt käsiksi näihin tilastoihin, mutta jotenkin niin kuin tarinat paljon on niitä tarinoita, että meillä taas oli muutosneuvottelut ja sieltä vanhimmasta päästä pantiin pihalle, mutta ehkä palaamme näihin tilastoihin. Joo. Ole hyvä, jatka vaan, mutta täällä tulee kysymys ja mikrofoni, mutta oliko jotain vielä tähän? Niin, menisin sanoa, että esimerkiksi Ekonomiliitto oli tehnyt tutkimusta, jossa nimenomaan oli yli 55-vuotiaan haastateltu, niin siellä olikohan se nyt 87, siis valtava 84%. Joo, 4% oli sitä mieltä, että ikäsyrjintää löytyy ja sitten heistä noin 1/4 oli itse kokenut sitä. Kyllä, juuri näin. Jos voit esitellä ja ole hyvä. Riittääkö taidot? On tämä päällä. Elina Liehu Ferovalosta. Yksi semmoinen Suomeen liittyvä rakenteellinen seikka, mikä on erilainen käytännössä Euroopassa ja Jenkeissä on, että kun meillä haetaan ihmisiä töihin, niin meillä tyypillisesti ei kerrota, mikä on sen tehtävän palkka. Ja tämä on etenkin mun mielestä kokeneiden tekijöiden ongelma, koska silloin, jos henkilö hakee esimerkiksi aiempaa esimieskokemustaan alempaa tehtävää tai hakee tehtävää toiselta toimialalta, jopa toisesta organisaatiosta, niin kuin nyt yleensä usein töitä haetaan toisesta organisaatiosta, niin kun meillä ei ole minkäänlaista avointa palkkamallia, niin se on täysin arpapeliä, millä tavalla henkilö arvostaa ja arvaa, että mikähän tähän tehtävään olisi nyt oikea, kun täällä kyydetään palkkatoive. Ja jos se palkkatoive on sen rekrytointi-HR-ihmisen mielestä, joka on noin 35-vuotias nuori nainen, noin tyypillisesti, niin jos se on hänen mielestään, hänen kokemuksensa nähden liian matala, niin tätä henkilöä ei kutsuta haastatteluun, eli se henkilö on arvannut sen väärin, koska silloinhan hän ei arvosta itseään. Toinen kohta, jos se on liian korkea, kun ei ole nyt kerrottu sitä, että paljonko me ollaan tähän budjetoitu, ikään kuin yritykset niin kuin vaan tietyllä tavalla niin kuin jostain ilmasta keksisivät, että paljon näille ihmisille maksetaan rahaa, niin silloin on, että hänellä on niin korkea palkkapyynti, että ei me voida tätä kutsua haastatteluun, koska eihän meillä näin paljon varaa maksaa. Tähän kommentteja löytyykö täältä? Saatteko kiinni tuosta? Minä ainakin yrittäjänä niin saatoin sitten soittaa, tai HR soitti, että sulla on meidän palkkataso ja ylempi palkka, että voidaanko tästä keskustella. Jos voidaan, niin tuletko haastatteluun, ja jos ei voida, niin valitettavasti emme voi jatkaa keskustelua. Et näin tehtiin meillä, mutta se oli tämmöinen nakkikohtaus. Annina polttelee vastalla, mutta onko sulla vielä mikrofonia? Ei, mä ajattelin, että kyllä mäkin olen niin aika paljon elämäni aikana haastatellut ihmisiä, ja mä en ole kokenut tätä kyllä ongelmaksi. Mutta voiko siellä olla siellä työpaikkaa ilmoituksessa jotain piilotettuja asioita, piilotettuja viestejä, mitkä johtaa sitten, että iäkkäämpää hakijaa ei suosita?
Näetkö tällaisia asioita? No varmasti, kyllä jos katsoo hakemuksia, niin kyllä sieltä voi niin kuin tunnistaa sen hakemuksen läpi, että minkä tyyppistä haetaan. Jos haetaan vaikka nuorekkaaseen tiimiin. Mä oon ehkä kirjoittanut niin, mä oon valkanut useammankin yli 55-vuotiaan. Mutta nuorekashan voi olla minkä ikäinen vaan. Omasta mielestäni vallan nuorekas. Kyllä. Vielä ennen kuin mennään näihin virheellisiin asioihin, mitä lähdetään oikomaan, niin asia tuosta, että onko työpaikoissa eroja siinä, että jos siellä on erikäistä väkeä rekryymässä porukkaa, 35-vuotias HR-nainen tai sitten siellä on 55-vuotias HR-nainen, niin onko sillä mitään merkitystä? Näkeekö nuori asiat toisin kuin vähän iäkkäämpi? Kristiina. No me juuri puhuttiin Annina kanssa, että minä voisin olla vaikka Annina äiti, että ehkä kun hän rekrytoi, niin hän ajattelee, että ai niin, toi on mun mutsin ikäinen, että en tiedä. Mutta varmasti näkee. Joo. Kyllä mä oon havainnut sen, että jos on nuori toimitusjohtaja tai nuori HR-johtaja, niin kyllä se tiimin niin kuin ikähaitari on lähellä heidän ikänsä. Enkä mä muista sellaista tilannetta nyt esimerkiksi viimeisen 3 vuoden ajan, että mä olisin niin kuin tarkistanut johtajasopimusta tai työsopimusta, jossa joku olisi ollut yli 50. Niin. Saanko mä sanoa omakohtaisesti? Mulla on 5 lasta ja nuori on 17, niin 3-5 sä et edes tiedä, kuinka helppoa on 5-6, kun sun ei enää tarvitse Länsiväylällä ajaa. Niin kuin, no ehdikö sinne päiväkotiin ja kuljettaa kaiket illat niitä harrastuksia, vaan ne menee itse, kuka menee mihinkin ja asuu ihan muualla. Että sitäkään ei 3-5 tajua, että kuinka niin kuin aika fleksiibeli työntekijä 5-5 voi olla. Kysytään vielä irtisanomistilanteissa, niin onko silloin yli 5-5 heikoimmilla, onko semmoista kaunista patistelua, että olisiko aika jo katsella jotain muuta tai siirtyä eläkkeelle? Se me kaikki ymmärretään, että se riippuu toimialasta hyvin paljon, mutta jos ajatellaan niin kuin ehkä vähän korkeammin koulutettuja ihmisiä, niin mun mielestä sitä työntöä ei ole ulospäin, kun on tutaperusteet, että silloin aidosti vaikuttaa se, että kuka on arvokas organisaatiolle ja kuka osaa, että se ongelma on nimenomaan niissä rekrytointitilanteissa. Kyllä. Ja nyt voitaisiin mennä, onko kysymyksiä näihin vielä, voitaisiin mennä näihin meidän pääteemaan, eli siihen, että on paljon virheellisiä käsityksiä siitä, lähtien vaikka eläkemaksuista ja siitä, että iäkkäämpi yli 50, yli 55-vuotias työntekijä tulee kalliiksi eläkemaksujen kautta. Nyt sitten kuka on nopein käsi ylös, ketä haluaa tämän ensimmäisenä tyrmätä? Kristiina. No toisaalta mä tyrmään, että kuinka paljon on virheellisyyksiä, että mä tuun eläkeyhtiöstä ja meillä maksuluokka-asiakkaat, eli silloin puhutaan näistä yli suurtyönantajista, palkkasummat on yli 2,2 miljoonaa, niin kyllä se porukka, ketkä on tässä maksuluokan niin kuin piirissä, niin tunnistaa kyllä, mitä se tarkoittaa se maksuluokka kohtuullisen hyvin ja minkälaisia ennusteita siitä tehdään. Ja varsinkin ne, kenellä on paljon riskiä ja siellä on paljon miljoonia riskiä, niin kyllä nämä tunnistaa. Et mä en tiedä oikein, mistä nämä kaikki on. Reetta tietää ehkä paremmin tämän jotenkin semmoinen niin vanhakantainen ajatus siitä, että eläkeprosentit ovat korkeampia, kun ikää tulee lisää. Ajatellaan, että vielä semmoinen jonkunnäköinen jännittävä eläkeputki on, jonne nämä voidaan työntää. Ja jotenkin se lähtee varmaan niin semmoisista ajoista, jolloin tämä oli niin kuin päällä tämä homma. Mun faija sanoi silloin, kun mä aloitin tämän homman, niin se sanoi, no ensimmäisenä tietenkin fiksaatte sen eläkejärjestelmän. Ja sitten kun me seuraavan kerran nähtiin, että eläkejärjestelmässä on mitään vikana, että tämä on niin kuin fiksattu jo. Siellähän on niin kuin, vähän niin kuin helpotuksiakin, että jos palkkaat 5-5, niin nämä työkyvyttömyys maksuluokkakorotukset ei tule. Tämä on nyt uudistettu. Niin, tämä uudistus. Että itse asiassa niin kuin ennemmin kannattaa, jos eläkejärjestelmää pelkästään tuijottaa, niin kannattaa palkata 5-5. Mutta tietysti työntekijä on paljon muutakin kuin eläkemaksu, että sillä tavalla tämä ei ehkä ole se palkkausperuste. Testataan salin tietämystä, ketä on sitä mieltä, tai oli siinä uskossa tänne tullessaan, että iäkkäämpi työntekijä on kallis korkeimpien eläkemaksujen takia, niin käsi ylös. Ei ketään. No niin, hyvin asiantuntevaa porukkaa meillä täällä. Onko mitään vaikutuksia muuten, Kristiina, tästä, kun tässä on muutoksia siitä tehty aikanaan, niin onko
työnantajien käyttäytyminen muuttunut suhteessa? No, tämä maksuluokkamalli tehtiin joskus 20 vuotta sitten, niin. ja kyllä se nimenomaan näissä suurtyönantajissa siihen tähdettiin, että tehtäisiin sitä työkyvyn tukemista ennakoiden, että jokainen, joka joutuu sitten itse ne kulunsa maksamaan oman henkilöstönsä osalta, niin niitä lähtisi tekemään. Niin kyllä siinä on aidosti, sen takia sitä on opittu seuraamaan ja tunnistetaan niitä vaikutuksia. Ja nyt sitten tässä oli, Reetta puhui, että nyt on tämmöinen maksuluokkamallin uudistaminen, lähtee portaittain tämän vuoden alusta ja tulee 29 sitten lopullisesti kaikki hännät voimaan, niin siellä nimenomaan on lähdetty siitä, että kun palkkaat yli 55-vuotiaan, niin silloin siitä ei tule sitä, jos hän joutuu työkyvyttömäksi, niin tule sitä maksuluokkavaikutusta. Että on yksi ja siellä on monenlaisia muitakin. Nimenomaan voit palkata mieluummin vaikka lyhytaikaisen työsuhteeseen tai työkokeilun tai oppisopimuskokeilun tai oppisopimussopimuksen kautta, niin samalla lailla siitä tulee tämmöinen suoja-aika. Ja se täytyy sanoa, näin nyt kun tässä olen yrittänyt ymmärtää tätä eläkesysteemiä ja tätä työkyvyttömyyskuviota ja muuta, niin on kyllä tehty merkillisen monimutkainen ja hankalasti ymmärrettävä systeemi. Et on niin kuin käsittämättömän, lukemalla on mahdoton ymmärtää. Et onneksi sitten eläkeyhtiöt ovat meitä valistaneet ja pitäneet useampiakin tämmöisiä koulutussessioita mulle, että mä vähän ymmärtäisin, että mistä on kysymys. Mutta on kyllä silloin, kun tätä on rakennettu, niin siinä on kyllä tarvinnut olla aikamoinen arkkitehti, että on tuommoisen saanut aikaiseksi. Ja tosiaan tämä tuli tässä jo tyrmättyäkin, mutta kuitenkin, eli siis riski palkata iäkkäämpi työntekijä mahdollisen työkyvyttömyyden takia, niin sekin on jonkinlainen myytti ollut, niin se ei kans ole sitten enää tätä päivää. Siis tämä työkyvyttömyys, jos ajatellaan riskiä silleen, kun minä riskiä lasken, niin totta kai vanhempi, ikääntyneempi, niin sillä on riski sairastua isompi kuin nuoremmalla. Mutta sitten niin kuin kamalan traagista on se Suomessa nyt, että nuorten mielenterveystyökyvyttömyydet on aivan järkyttävässä nousussa. Ja sillä tavalla, niin kuin, jos ajatellaan puhtaasti riskiä, tämä on kamala tragedia, tämä nuorten ongelmat, mutta että se riski alkaa tasoittua niin kuin jo todennäköisyydenkin kanssa, näiden nuorten ongelmien kanssa. Ja sitten siinä on se toinen asia, että se vanhempi on halvempi. Että sitten jos se jää työkyvyttömyyseläkkeelle, niin siitä se maksuluokan korotus on paljon pienempi kuin siitä nuoresta. Mutta sinälläänhän tämä on järjestelmänä aivan pähkähullu, että viimeisen, niin kuin Musta Pekka jää viimeisen työnantajan kouraa ja sitten sinä maksat. Joku on vetänyt röökiä 30 vuotta ja se saa keuhkosyövän, niin viimeinen työnantaja maksaa. Se on minusta niin kuin perusjärjestelmänä aivan kummallinen. Vielä. Mä palaisin ehkä tuohon, sanoit näitä, että nuorten mielenterveys, niin meillä on, mun porukat tekee työkyvyttömyyseläkkeitä, eli hakemuksia tulee nimenomaan sieltä mielenterveyden perusteella sieltä nuorille, alle 35-vuotiaille, ja sitten taas se yli 60-vuotiaat, voi sanoa, että siellä on sitten sen erilaiset tuki- ja liikuntaelinsairaudet ja muut somaattiset sairaudet, se menee hyvinkin, mutta se, että nuoria hakee paljon, mutta se, että niistä noin puolet mielenterveysperusteista hylätään, että ne ei ole niin kuin lieviä mielenterveysperusteita, että siinä mielessä sieltä ei synny sitä työkyvyttä, mutta se on se haaste oikeastaan, että sitten kuitenkin aika paljon nämä iäkkäämmät saa osittaisen työkyvyttömyyseläkkeen, eli pystyy tekemään siinä töitä sitten taas sen eläkkeen rinnalla. Otetaan kysymys sieltä. Ira, ole hyvä. Kiitoksia. Mä kysyisin semmoista asiaa, että nyt kun me tiedetään, että meidän väestöpyramidi on nyt jo niin kuin nurin päin ja pahemmaksi vaan menee, eli jatkossa yhä harvemmat työssä olevat elättää yhä useampia ei-työssä olevia, niin kuin Reetta tuossa jo aikaisemminkin mainitsi, niin nyt tämä tärkeä pointti, joka just tuli esiin, että nimenomaan nuorten ja nuorten aikuisten mielenterveysongelmat on todella räjähtämässä käsiin, niin mun mielestä tämä on myös yksi semmoinen lisäsyy siihen, että yli 50-pisten pitäisi myöskin sen takia olla enemmän työelämässä ja saada niitä työpaikkoja, jotta tämän valmiiksi stressaantuneen ikäryhmän taakkaa voitaisiin keventää. Onko tähän näkemyksiä, Reetta? No kommentti vaan, että jotenkin kun on ollut aika ikädiversiteetiltään laaja-alaisissa organisaatioissa ja tiimeissä, niin mä ajattelen tuohon pointtiin se, että kun nuorena sä oot
jotenkin niin kuin kauhean jännittynyt kaikesta ja joku rasahtaa, niin sä hyppäät ja tonnekin tuolla menee kiekko, sen perään lähdetään. Jotenkin niin kuin tämmöinen kokeneempi ihminen pystyisi tuomaan organisaation semmoista tyyneyttä ja rauhaa ja niin kuin järkeä siihen, että hei, toi on rasahtanut mun elämässä 13 kertaa, siinä käy näin, ei tarvitse ottaa kauheasti paineita, me tehdään nämä jutut ja sitten tämä asia on kunnossa. Ja tämän ei tarvitse olla semmoista niinku substanssiosaamista, että miten meillä korjataan jonkun härvelin huoltosysteemit, vaan se on enemmän semmoista niinku elämän kokemusta, jota on otettu reppuun, kun on nähnyt monta asiaa. Ja se vaan semmoisen niinku repun voi saada vain näkemällä monta asiaa. Ja tämä asia mä uskoisin, että se voisi jopa vähän auttaa tähän mielenterveyspuoleen, kun nämä nuoret sais tämmöistä niin kuin mentorityyppistä jeesiä siellä organisaatioissa. Joo, mä olen ihan samaa mieltä, että nyt sit, jos tunnistetaan tätä nuorten mielenterveys, niin siellä on paljon vaikka tämmöistä ahdistuneisuushäiriötä, joka on semmoista oireilua, että semmoista niin kuin raskas psykiatria ei ole meidänkään psykiatrien niin kuin mukaan lisääntynyt kauheasti, vaan se on tätä, niin kuin, siellä on monenlaista vyyhtiä, mitä nuoret kantaa, että ihan varmasti, että sitä ehkä semmoista niin kuin miettiä, että mitä pitäisi tehdä enemmän, niin on juuri sitä perehdytystä, kun nuori tulee työelämään, saada se nuori kiinnittymään sinne työelämään ja kertoo, että vaikka jonain aamuna ketuttaa, niin ei se ole niin kuin syy jäädä sairauspoissaololle, vaan se kuuluu niin kuin elämään erilaiset ja oppia tavallaan elämää silloin, kun se on tämmöinen moninainen se työyhteisö ja siellä on sitä iäkkäämpikin porukkaa seassa, niin mä luulen, että siitä syntyy hyvä sulatusuuni. Ja toisinpäin. Sittenhän nämä nuoret tuo ehkä semmoista tietynlaista kyseenalaistamista ja niin erilaisia näkemyksiä ja jotenkin se niin kuin auttavat toinen toisiaan. Ehdottomasti uudenlaista osaamista, täysin, että se sulattuu. On, ja tästähän on valtavat väärinymmärrykset, varmaan kohta kysyisitkin tästä, mutta meidäthän koetaan tietynlaisiksi ja on jotenkin päätetty, että nyt ne ratkaisut mitä on, niin täytyy vaan kauheasti hoivata ja kysyä, että haluatko tehdä lyhyempää työpäivää, kun olet täyttänyt 55. Ja sehän ei välttämättä ole se, niin kuin ollenkaan se juttu, vaan niin kuin pitää niin kuin nähdä ihmiset, kun niin kuin me emme ole samanlaista massaa, vaikka me ollaan täytetty 55. Me ollaan sitoutuneita, me ollaan motivoituneita, meillä on muuten vähemmän sairaspoissaoloja, me ollaan tuottavampia, että meillä ei ole päiväkotihommia. Aika hyvä paketti noin niin kuin myyntiargumenttina minusta. Kirsi. Mä olisin vaan mennyt muutama askeleen taaksepäin ja todennut vaan, että tässäkin niin kuin laki antaa jo sellaisen hyvän ohjauksen ja työkalun, että esimerkiksi kehittämissuunnitelmissa pitäisi työpaikalla ottaa huomioon se eri-ikäisten ihmisten erilaisista elämäntilanteista johtuvat tarpeet. Ja se kulkee käsi kädessä ton kanssa, että siellä olisi näitä kokeneempia niin kuin vähän ehkä opastamassakin niitä nuorempia ja se vuorovaikutus, jonka tuo se iän tuoma erilainen elämäntilanne. Joku sanoo, että älä stressaa, että sun lapsella on koko ajan korvakipu, että niin mullakin oli aikoinaan, että sellaista se on elämässä. Lopulta ne muuttaa pois kotoa. Vielä tuosta Iran kysymyksestä niin kysyisin eläkeyhtiön edustajalta, että näetkö sen myös tällaisen eläkeyhtiön näkökulmasta, että kun siellä on haasteita siellä nuorilla ja näin, niin että senkin kautta pitäisi olla niitä iäkkäämpiä ihmisiä pitempään töissä. Että myös meidän eläkejärjestelmä kyllä, ettei meidän tarvitsisi nostaa niitä eläkemaksuja niin. Ehdottomasti. Kuinka tärkeä asia tämä on? No, se on tietysti todella tärkeää, että nyt valmistellaan uutta eläkejärjestelmää ja nämä monet asiat on niin kuin tapetilla, että miten sitä muutetaan, jotta sitä maksua ei tarvitsisi nostaa. Ja tämä on tietysti yksi asia, että syntyvyys laskee koko ajan, että tämä yhtälö on, huoltosuhde on niin heikossa jamassa tällä hetkellä. Mutta ehdottomasti, että on mun mielestä tosi tärkeää, että ne ketkä nuoret tulee työelämään, että ne saadaan tänne kiinnittymään. Kyllä. Hyvä. Ennen kuin mennään siihen, mistä Reetta jo avasi vähän, että minkälaisia stereotypioita siitä, että minkälaisia työntekijöitä 55 plussat ovat, niin mennään vielä tuohon, että onko senioreilla kuitenkin yksi myytti vielä, onko senioreilla on paljon kaikenlaisia etuja työelämässä, minkä takia he ovat sitten ehkä kalliimpia työntekijöitä. Onko tällaisia jotain? Silloin kun potkaistaan ihmisiä pihalle, niin 55-vuotiailla, jotka ovat olleet 5 vuotta työsuhteessa, niin on vähän pidempi työllistymisvapaa. Eli tämä ei nyt varmaan hirveä taloudellinen peikko ole. Tämä on oikeastaan ainut, jonka mä nyt keksin, joka oli Autapa, mitä se tarkoittaa? Silloin kun sun on irtisanottu tuta-perusteella muutosneuvotteluissa,
niin sitten työnantaja on velvollinen järjestämään työntekijälle niin kuin vapaata, että voi hakea uutta työpaikkaa, käydä haastatteluissa, niin näillä tähän ikäryhmään kuuluvilla, joilla on pidempi työsuhde takana, niin niitä vapaapäiviä käytettäväksi tällaiseen toimintaan on enemmän. Mieletön etu. Mutta kiitos Kirsi, että poimit sen. Se oli ainoa, minkä minäkin siitä löysin. Mennään sitten niihin mielikuviin, ja nämä on ei ole siis minun käsityksiäni, vaan kaupungilta kuultua. 55 plussat, hankala oppia uutta, huonot digitaidot ja muutosvastarintaa. Käsi ylös, ketä haluaa tyrmätä tämän ensimmäisenä, että tämä ei pidä paikkansa. No niin, ei. Täältä rupesi jo käsiä nousee yleisöstäkin. Täällä olisi mikrofonille tarvetta. Hyvää iltapäivää kaikille. Nimi on Outi Tötterman ja mä voin kertoa tästä oppimisesta. Kuulun ikäryhmään 55 plus ja valmistuin kasvatustieteen maisteriksi viime marraskuussa. Opiskelin töiden ohella. Ei se oppiminen ole ikäsidonnaista. Hyvä. Yleensä tähän laajempaan ilmiöön, niin onko, Reetta, kerroit jo, että ihmiset eivät ole iän perusteella kaikki samanlaista massaa, mutta tunnistatko tällaisia, että siellä kuitenkin muutosvastarintaa saattaa välillä ilmaantua? En ole itse havainnut, mutta... 15 vuotta muutoskonsulttina, niin kyllä siihen muutosvastarintaan kyllä pystyy kuka vaan ihan iästä niin kuin riippumatta. Mä ehkä nappaisin tuohon oppimiseen. Nyt ei tule aivan faktalla, tuolta varmaan tulee kohta ryhmältä luunappi, mutta olen lukenut jostakin, ja en nyt muista aivan tarkalleen mistä, että mitä pidempään sä oot taas tallustanut täällä maapallolla, niin sä niin kuin opit siinä oppimisessa poimimaan sellaiset niin kuin olennaisuudet helpommin, kuin jos sä niin kuin olet joutunut oppimaan vähemmän aikaa. Eli mitä pidempi kokemus, niin sitä nopeammin sä pystyt, että okei, tällainen kirja, noi ei ole niin tärkeitä, tuolla on olennaisuudet ja näin poispäin. Joka tarkoittaa sitä, että opit nopeammin. Mutta nyt lähdettä ei ole, eli täytyy panna pikko etsimään. Kristiina Halosen blogikirjoitus, ihmisten työkyky vain paranee iän karttuessa. En tiedä, oliko samasta kirjoituksesta, mutta miten perustelet tätä? No, me tehtiin tämmöinen kuin pitkät työurat tutkimus. Itse julkaistiin nyt alkuvuonna. Siellä tuli tämmöistä, ja samaten Työterveyslaitoksen tutkimuksessa. Esimerkiksi työimu on selkeästi niin kuin paranee vaan vanhetessaan. Niin. Pystytkö avaamaan, että mikä johtaa tähän tai miten tätä voi perustella? Tätä että työkyky paranee vaan työkykyhän ei ole pelkkää terveyttä, että henkilö voi olla osatyökykyinen, mutta kun sitä työtä muokataan, niin voi olla täysin työkykyinen. Mutta että silloin, että sulla voi olla vaikka liikuntaelinvaivoja 63-vuotiaana, mutta silti sä oot täysin niin kuin 100% työkykyinen. Että sulla on vaikka joku lyhennetty työaika tai muokattu työpiste, niin se auttaa. Joo. Mutta siellä on paljon semmoisia ehkä semmoisia tietynlainen itsevarmuus, itsetuntemus, stressinsietokyky, mitkä auttaa monissa tehtävissä verrattuna sitten vaikka 27-vuotiaaseen. Tunnistatteko, Reetta? No, tähän digiin, oliko sulla tähän Kristiina kommenttiin, tähän digiosaamiseen? Digiosaamiseen mä voisin väittää, että 27-vuotias on parempi digiosaaja kuin 63-vuotias keskimäärin, mutta ja mun on pakko sanoa tähän vielä, että ehkä me monta kertaa liikaa kategorisoidaan, että 55-vuotiaat on tällaisia ja 27-vuotiaat on tällaisia. Totta kai siellä on ihan valtava joukko, ihan valtava joukko. Ja tässä digiosaamiseen haluan sen verran kommentoida, että itse en ole kovin digikyvykäs ihan vaan siitä syystä, että olen laiska. Ja minulla on valtavan pätevä mies, joka voi hoitaa kaikki digihommat, niin miksi vaivautuisin? Ne ottaa töihin. Sen miehen. No, me tehdään yhdessä töitä, että silleen niinku paljon, että se on paljon mun töissä. Vähän riippuen, että mistä työstä puhutaan. Miten Kirsi, onko havaintoja siitä, että työkyky paranee vaan iän myötä? Allekirjoitatko tuollaisia omilla havainnoillasi? Mähän toimin itse toimialalla, jossa on täysin tyypillistä, että 70 raahautuu oikeuteen salkun kanssa ja pärjää lähtökohtaisesti ihan yhtä hyvin kuin nuoremmatkin. Ja sitten tämä digiosaaminen, että kuinka paljon, siis sekin on sellainen, jota käytetään, että halutaan nuorempia ihmisiä, jotka osaa, että sekin pitäisi aina analysoida, että kuinka tarviiko sen 63-vuotiaan tai 59-vuotiaan olla ihan yhtä hyvä kuin sen 25-vuotiaalta, kuinka paljon se oikeasti leikkaa terää siltä omalta työpanokselta.
Ja varmasti sitten, jos puhutaan vaikka hyvin fyysisestä työssä, niin silloin kyllä varmasti sitten se ikä vähän heijastelee haasteita. Jos mennään vaikka yli 65, niin kiivetään vaikka puhelinpylvääseen, niin mä veikkaan, että sitten 27 voi olla ketterämpi. Mutta sekin riittyy kyllä se, miten sitten kukakin omia elintapojaan niistä huolehtii, että meillä on paljon ylipainoa ja kaikenlaista liikkumattomuutta, mikä heijastuu sitten taas negatiivisesti monenkin työkykyyn, että ei voi kaikkia kategorisoida ihan täysin. Ja Hesarihan just kirjoitti, että en muista ikärajaa, mutta että täällä elämän loppupäässä ollaan nykyään todella hyvässä kunnossa. Tunnus. Siellä on meillä kysymys tuolla, jos saadaan mikrofonia. Täällä on toinen kysymys, Minna tuossa takana myös. Ole hyvä. Mikko Sinisalo. Palasin tuohon muutosvastarintakysymykseen vielä, että mitä on muutosvastarinta? Koska usein olen huomannut, että kun kokenut vanhempi ihminen antaa kokemukseen perustuvan argumentin, se koetaan muutosvastarinnaksi. Vaikka siellä olisi hyvät perustelut ja argumentit nimenomaan siihen kokemukseen tukeutuen. Mä tähän heti kommentoin, että muutosvastarinta lähtökohtaisesti on huonoa johtamista, eli sitä muutosta johdetaan huonosti ja silloin syntyy muutosvastarintaa, koska kukaan ei ymmärrä, mitä ollaan tekemässä. Ja tuohon sun kommenttiin, että antaa kriittisen kommentin, niin mä istuin yhdessä toisessa paneelissa tässä muutama viikko sitten, jossa loistavasti Tamron toimitusjohtaja, kun tätä argumenttia siinä pyöriteltiin, niin se sanoi, että silloinhan se esihenkilö tai muutoksen johtaja tai muu on väärässä tehtävässä. Että jos hän ei ole kiinnostunut kuulemaan sitä, että niin kuin muita mielipiteitä siihen muutoksen määrittelyyn tai johtamiseen tai läpiviemiseen tai mihin hyvänsä, niin silloin on väärässä tehtävässä. Että muutoksen johtaminen on vastavuorosta tekemistä, mutta nyt me mennään aivan väärään aiheeseen. Voisin puhua tästäkin aika pitkään. Täällä on kysymys. Palaten tuohon... Joo, päällä. Kuulu. Yes. Palaten tuohon ehkä tämmöiseen niin kuin organisaatioiden mahdollisuuteen tai jopa velvollisuuteen keskustella eri ikäisten ihmisten kanssa heidän tavallaan osaamis- ja urakehityshaaveista ja toiveistaan. Tämä on mielenkiintoista, koska meidän niin kuin yhteiskunnassa meidän keskustelukulttuuri me ollaan enemmän ja enemmän tiedostavia ja syrjimättömyys on niin kuin koko ajan niin kuin isompi arvo kaikessa keskustelussa. Ja sitten kun kysytään ja katsotaan organisaatioiden sisälle, niin mä oon ainakin itse ollut kuulevina niin sellaisia kommentteja, että mistä saa enää puhua. Saako ikään kytkeytyviä keskusteluja käydä? Onko se jo joku syrjinnän muoto? Mun mielestä tämä rupeaa saamaan vähän tämmöisiä niin kuin tämä rupeaa kääntymään itseään vastaan, tämä ilmiö siitä, että me olemme tiedostavampia, niin tässä olisi ehkä yksi sellainen myytti, jota voisi murtaa. Mun mielestä oli mainio kuulla, mitä lainsäädäntö sanoo siitä, mihin työnantaja on aiheesta velvoitettu, ja ylipäätään mistä me työnantajat on velvoitettuja keskustelemaan, ja minkälaiset mahdollisuudet niin kuin meillä tällaista ikään kytkeytyvää urakeskustelua voisi organisaatioissa olla. Kristiina. Erittäin hyvä puheenvuoro ja mä palaan tähän. Meillä oli tämmöinen pitkät työurat-tutkimus, mihin vastasi 1300. Siinä oli 2 kategoriaa, 55-60-vuotiaat ja yli 60-vuotiaat. Ja heiltä kysyttiin, että kuinka paljon he käyvät keskustelua oma esihenkilönsä kanssa eläkkeelle siirtymisestä, niin tässä porukassa prosentti oli 13% oli käynyt ja sitten yli 60-vuotiaista kävi 25%, eli todella vähän. Ja se, että se olisi niin kuin osana, mä oon ollut aikaisemmin työterveyslaitoksella, meillä oli se ihan jokaiselle, kun tuli 58 mittari, niin sen jälkeen aina käytiin kehityskeskustelussa automaattisesti, mutta tavallaan sillä, että se ei ole mikään semmoinen ulostyöntävä, vaan käytäisiin, siinähän voi olla monenlaisia toiveita, vähän lähteä muokkaamaan osa-aikaisempaan työhön tai vähentää tai ylipäätään edetä urallaan tai muuta, mutta se olisi niin kuin sellainen raja, että sitä käytä se keskustelu. Minna tuolla on.
Oliko täällä? Joo, ole hyvä. Tämä oli se, mitä mä äsken viittasin, että kehittämissuunnitelmissa pitäisi ottaa huomioon näitä eri-ikäisten ihmisten elämäntilanteista johtuvia tarpeita, ja niihin kuuluu se avoin keskustelu. Avoin keskustelu esimerkiksi siitä, että jos sä oot 55 plus, niin oletko sä oikeutettu saamaan samalla tavalla niin kuin ammatillista osaamista tukevaa jatkokoulutusta kuin nuoremmat työntekijät. Että se haitari on tosi iso, jossa sitä niin kuin iänkin kautta voidaan pohtia niitä asioita. Joo. Siis pelätään puuttua tähän asiaan. Joo. Organisaatioiden sisällä. Se oli hyvä. Ja otetaan vielä tähän Reetta ja sitten meillä on kysymys. Joo, mä sanoisin tähän, tämän maitokupin ympärillä on keskusteltu. Ja mä ajattelen, että puhutaan siitä, että johtajan pitää johtaa minun ikäistä jollakin toisella tavalla kuin jonkun toisen ikäistä. Ja voin olla tutkimuksia vastaan, ja tämä on mun henkilökohtainen mielipide, että minusta kaikkia ihmisiä pitää johtaa hyvin. Ja jokaisessa ikäluokassa on jonkunnäköinen jouston tarve. Jollakin on pienet lapset, jollakin on sairaat vanhemmat ja jollakin on itsellään tarve tehdä lyhyempää työpäivää. Ja tämän tyyppinen vastavuoroinen keskustelu siitä, että mikä sulla nyt on ja minkälaista johtamista ja minkälaisia joustoja sä tarvit ja minkälaista työtä sä haluat tehdä, niin tähän on minusta oikeutettu kaiken ikäiset. Nuoret tulee duuniin, sä puhuit tuosta perehdyttämisestä, että täytyy niinku huomioida se, että oot sä nyt ekas duunipaikassa ja ai jaahas, sulle on nyt syntynyt se 5 lasta niin kuin Kristiinalle, että mitäs nyt tehdään. Niin jotenkin, sä sanoit sen tuossa aikaisemmin tosi hyvin, että kaikkien kanssa pitäisi sitä joustoa miettiä. Kysymys. Tämä ei ehkä ole niinkään kysymys, tämä on enemmän toteamus. Nimenomaan tätähän lähdetään nyt sitten TEMin johdolla tutkimaan. Eli Jari Lindström, joka on nimetty selvitys. Ja meillä on tuolla Elina Pylkkänen tuolla takana. Heiluttakaa hänelle. No niin, hän sama putiikkia edustaa hän. Siis. Niin, eli tämä kuuluisa, tai toivon mukaan nyt jo kuuluisa Singaporen siltamalli, niin sehän perustuu juuri tähän samaan ajatukseen. Singaporessa, jossa on vielä ikääntyneempi väestö kuin meillä tällä hetkellä ja pyramidi vielä enemmän nurinniskoin, niin siellä on otettu menestyksekkäästi käytäntöön tämmöiset täysin automaattiset keskustelut aina siinä kohtaa, kun työntekijä alkaa lähestyä sitä eläkeikää. Avataan se keskustelu ja heitetään se pallo sille työntekijälle, minkälaisia ajatuksia sulla on, minkälaisia toiveita, haluaisitko jatkaa, vaikka se eläkeikä nyt kolkuttelee. Jos haluat jatkaa, niin minkälaista työpäivää haluaisit tai työviikkoa tekisit lyhennettyä, minkälaista lyhennettyä, etc. Ja tämmöisiä keskusteluita ei ilmeisesti Suomessa ole niin kuin tarpeeksi käyty, mutta siihen on varmaankin nyt tulossa muutos. Hyvä. Tämä oli just se, kun mä sanoin, että meidän tutkimuksessa tuli tämä, että 25 koko potista yli 60-vuotiaastakaan kävi sitä keskustelua. Kyllä. Ja tässä mä palaan takaisin tähän mun äskeiseen vastaukseen. Minusta tällaista keskustelua kuuluu käydä jokaisen esihenkilön, jokaisen työntekijän kanssa. Tämä ei pitäisi olla sellainen asia, joka jollakin lailla määrätään, että nyt 55-vuotiaan kanssa käydään tällaista keskustelua. Tämä on esimiestyötä, jota pitää kaikkien tehdä. Otetaan vielä sellainen myytti, että rekrytilanne, iäkkäämpi työntekijä on siinä rekrytilanteessa ja sitten tulee tällainen, että ei kannata enää, kun on 5 vuotta enää työuraa jäljellä, niin ei kannata enää palkata. Miltä kuulostaa tällainen myytti? Voi olla, että ei ole myytti, mutta jos sä palkkaat jonkun 30, niin kuinka todennäköistä se on, että se on sulla duunissa 5 vuoden päästä. Että jotenkin niin kuin realismia siihenkin, että vaikka sulla olisi työuraa jäljellä 60 vuotta, niin se, että ootko sä silti siinä työpaikassa 5 vuoden päästä, niin on kyseenalaista. Ja tuohan on se ongelma, ja se on sitä hiljasta kaiken yhdenvertaisuuslain ja perustuslain ja kaiken rikkomista, kun hiljaisesti ohjeistetaan headhunter-firmat, että se putki on 35 plus jotain. Eli se ohjeistus on jo sellainen, että ottakaa muutama vanhempi sinne ekakerroksen haastatteluun, jotta se näyttää hyvältä. Oh my god. Niin, kyllä mä väitän, että tämä on vähän semmoinen arvokeskustelu, mitä jokaisessa johtoryhmässä pitää käydä. Että miten me halutaan oikeasti tätä asiaa johtaa. Mutta joku se hiljaisuuden aina rikkoo, headhuntereiden hiljaisuuden. Ja sitten mennään sellaiseen vielä, että arvostavatko työnantajat pitkää kokemusta? Minkälainen kokemus teillä on tästä? Kirsi?
sekin on tietysti niin toimialakohtaista. Totta kai se, jos pitää vastata kyllä tai ei, niin arvostetaan, mutta se pitäisi olla pitkä työkokemus ja suhtkot nuori ikä. Oikeasti. Kyllä. 4-5, jolla on todella pitkä. Kyllä. Höks 4-5. Osaavatko iäkkäämmät työntekijät arvostaa omaa kokemustaan? Mun mielestä osaavat. Mitä ajatuksia? No, mulla olisi ollut itse asiassa Ekonomiliitto tutki tätäkin, eli siellä työnantajat kyllä arvostavat, mutta sitten valitettavasti rekrytilanteessa, kun on 2, on se 5-5 ja 40, niin sitten se 40 tulee valituksi. Reetta, minkälainen arvostus on työnantajilla, minkälailla on kokeneella työntekijällä omaa kokemustaan kohtaan? Taas ei olla massaa. Jollakin tavalla tuntuu, että toiset arvostavat omaa osaamistaan vähemmän ja toiset enemmän. Ja sitten tässä on implikaatioita, tullaan työhaastatteluun anteeksi pyydellen, että on täyttänyt jonkun iän. Ja sitten toinen tulee karmit kaulassa, että minä kun olen 30 vuotta tehnyt töitä, jos et valitse, niin on ikärasismista kysymys. Eli tässäkin niin kuin ääripäissä on molemmanlaisia ilmiöitä, mutta mä sanoisin, että ehkä keskimäärin varmasti arvostavat. Mikä on lämmittänyt minun sydäntäni aivan siis kertakaikkiaan melkein kyynelin, tässä taas varmasti purskahdan, mutta mä oon saanut todella paljon palautetta siitä, että tämä Rise and Shinin työ on tuonut ihmisille uskoa itseensä. Ja oikeasti mä liikutun, koska tämä on ollut niin kuin jotenkin, että jos tämä kaikki yövalvominen, mitä tämä on vaatinut, niin on saanut jonkun ihmisen kokemaan sen, että minä olen arvokas työmaailmassa, niin aivan loistojuttu. Otetaan loppuun vielä, että mitä voitaisiin tehdä. Ja taas valintatilanne, vaikea valinta. Millä pitää kannustaa työnantajia arvostamaan enemmän yli 5-5-vuotiaita työntekijöitä, kepillä vai porkkanalla? Kirsi. Porkkanalla. Ja lisää lainsäädäntöä me ei mun mielestä tarvita, vaan se on asenteiden muokkaus. Mikä muu se porkkana voisi olla kuin asenteiden muokkaus? No, he on varmaan asiantuntevia vastaamaan siihen, mutta jonkun tyyppistä verotuksellista helpotusta. Eli että se näkyisi työnantajan kukkarossa positiivisesti, että palkataan iäkkäämpi työntekijä. Keppi vai porkkana? No, mä oon samaa mieltä porkkana ja nyt tässä tuli tämä maksuluokkamalliuudistus muun muassa siitä, että 55-vuotiaalta ei tule sitä työtä. Ehdottomasti. Onko jotain muuta vielä, mitä voisi niitä eteenpäin tehdä? Mun mielestä tämä erinomainen, mitä te olette aloittanut tämän voimaperäisen keskustelun, jota nyt käydään. Jokainen yritys voi mennä sinne itsensä ja miettiä, että onko jokaisessa yrityksessä se ikäasenne kohdallaan. Kyllä. Yrittäjänä en tietystikään halua yrityksille mitään keppejä lisää, että ihan riittävästi niitä on. Mutta mä ajattelen niin, että peiliin katsomalla. Eli mun mielestä jokainen ihminen, mä tänään sain sen nyt paperille tonne, ja se on nyt linkkarissa, eikä mennyt paperin kautta, vaan suoraan linkkari, niin tämä on jokaisen vastuu. Jokaisen esimiehen, jokaisen rekryfirman, jokaisen ihmisen, joka tekee CVn, käytä se jollain sun kollegalla tai kaverilla. Ja meillä on jokaisella joku ihmeellinen bias jossakin, mitä te ette ole vielä huomannut. Niin katsokaa joka päivä peiliin, että funtsinko jotenkin oudosti. Kysymys siellä. Kommentti Kati Korhonen, Yrjän Heikki, työeläkeyhtiö Elosta. Ja haluan vielä nostaa esiin tässä, Reetta sanoi paneelin aluksi tämän, että mikä yhteys Suomen kasvun sakkaamiseen on sillä, että me ei osata palkata vanhempia ihmisiä, niin itse asiassa tämä on se paras porkkana niin kuin yrityksille. Ja siitä on ihan tutkittua tietoa, että miten se heijastuu sitten kasvuun, että siellä on niin kuin laajakirjoisesti osaamisella ihmisiä. Ja sitten kun johdetaan työkykyä hyvin, niin se tulos näkyy viivan alla. Oliko täällä? Ei. Kati muuten yksi minun valistajani, hän on pitänyt minulle opetussessioita. Siellä meillä on kommentti tai kysymys. Joo, jos mä saan jatkaa vielä tästä keppi vai porkkana teemasta, niin yksi sellainen, kiitos. Yksi sellainen porkkana, joka mun mielestä yleensä aina toimii, kaikki, jolla on sanonut tämän ennenkin, kaikki, joilla on koiria tai pieniä lapsia tai joskus ollut pieniä lapsia, tietää, kuinka tehokasta on palkitseminen. Ja nyt on vireillä
tämmöinen hanke tämmöisestä ikädiversiteettisertifikaatista, joka myönnettäisiin sellaisille yrityksille Suomessa, jotka todistettavasti rekrytoivat myöskin yli 50-vuotiaita. Maailmalla tämä on ihan vakiintunut käytäntö, tämmöinen Certified Age Friendly Employer. Ja tällaista nyt yritetään ajaa myöskin tänne Suomeen. Se on nimittäin niille yrityksille itselleen aikamoinen kilpailuetu ja valtti. Ole hyvä. Mä kannatan hyvä, että palkitaan, ja sitten mä toisaalta ajattelen, että nyt me tehdään kaikki isommat yritykset, erityisesti tekee ESG-raportointia, ja meillä on sosiaalinen vastuullisuus, tämä on niin kuin mitä parasta. Et nyt me ollaan vielä ehkä tämä ensimmäinen vuosi, kun sitä rakennetaan niin kuin ylätasolla, että siellä on ihmisoikeusasioita ja ne täyttyy kaikilla, mutta nämä on mun mielestä juuri niitä asioita, mistä meidän pitää sinne kirjoittaa. Täällä on paljon, nyt olitte hyvä esimerkki siitä, mitä te teette, niin ne on juuri niitä, mitkä pitäisi sieltä löytyä. Silloin me voidaan vertailla näitä yrityksiä, mihin ne nuoret haluaa mennä jatkossa. Tässä on Ekonomiliitto pari kertaa jo mainittukin, mutta mitenkä te näette, minkälainen asenteiden muokkaaja pitää olla AY-liikkeen tai toisaalta työnantajien EK:n tai Suomen yrittäjien, mitenkä he ovat tässä oman leiviksensä hoitaneet? Ekonomiliitto ainakin on mainittu pari kertaa. Juuri Elorannan ja Häkemiehen kanssa tässä pari päivää sitten keskustelin, ja kyllä tämä kaikkien intresseissä on kyllä, että tästä teemasta puhutaan ja tämä loppuu Suomessa. Mutta tämä herää nyt henkiin tämä keskustelu Reetta Rajalan yhdistyksen kautta, niin tässä on ollut vähän hiljaisempaa, niin onko tässä hoidettu tähän saakka tätä asiaa? Reetta, ole hyvä. No, siis mä ainakin nyt näiden keskustelujen pohjalta, en ole EK:n ja näiden kanssa keskustellut vielä, Minni ehkä on, mutta mä sanoisin, että ainakin vaikuttaa siltä, että eläkeyhtiöt ovat tehneet valtavasti töitä, koko setti, nämä kaikki isot eläkevakuutusyhtiöt tämän asian eteen jo vuosikausia. Ja nyt tämä vaan jotenkin, tämä kamelin selkä katkesi jostain syystä helmikuun puolesvälissä. Että se oli enemmän musta onnea kuin ymmärrystä, että se kävi nyt ja se oli minä, mutta maailma on ihmeellinen. Sitten siellä on vielä kysymys tai kommentti. Mikko Sinisalo vielä uudestaan. On keskitytty tässä keskustelussa hyvin paljon tietysti sinne rekrytointiin ja jonkun verran sinne YT-puoleen, joissa kaikissa löytyy näitä juridisia sitten myöskin taustatekijöitä, jotka edesauttaa tässä asiassa, mutta tähän asennepuoleen vaikuttaa myöskin urakehitysasiat, ja itse henkilöstöpuolella työskennelleenä olen nähnyt, että eipä siellä talentlistoilla hirveästi yli 50 nimiä ole. Että myöskin sen firman sisällä se eteneminen voi tyssätä hyvin varhaisessa vaiheessa. Aivan loistava kommentti. Kiitos, kirjoitin ylös. Mä olisin vaan sanonut sen, että niin hyvä asia, että kun tämä onkin ja omalta osaltani kannatan sitä kaikin tavoin ja pyrin tukemaan, niin samalla täytyy muistaa se, että ihan samalla tavalla kun puhuttiin naisjohtajista hallituksessa ja lasikattoa siltä osalta, että täytyy muistaa se, mitä Reetta on tuonut monen kertaan esille, että on aidosti erilaisia tilanteita, joissa voi olla perusteltua, että otetaan joku muu kuin vanhempi. Eli samalla kun muutetaan asenteita, niin siihen ei saisi tulla musta mitään niin kuin velvoitteita, mitään sen tyyppistä, että me haetaan jotain, että jokainen yritys pystyy osoittamaan, että työntekijästä on vaikka yhtä paljon yli 55-vuotiaita kuin SOK:lla, koska tilanteet ja työnantajat on erilaisia. Eli hyvän asian ajaminen voimakkaasti eteenpäin, muistaen samalla se, että siitä ei saa tulla sillä tavalla vakavaa, niin kuin välillä oli minusta niin kuin jo vähän naisena hävettävää nämä kiintiönaiset hallituksessa. Ja tähän mä haluan nyt korostaa, että me Raisansainina niin kuin emme aja yritysten pakkoa tehdä jotain ja palkata jonkun ikäisiä tietty määrä tai muuta tällaista. Me ei uskota, että Suomen kilpailukyky sillä tavalla nousee. Se on nyt nämä piiloasenteet ja pienet rakenteelliset muutokset ja tämä keskustelu, jonka toivon, että se on muuttaa tämän tilanteen. Saanko vielä kommentoida sitä, mitä Reetta sanoi tuossa alussa, että itsekin teit omassa niin rekrytoinnissa, että monta kertaa toivoo olla se syy, että ei tavallaan ehkä ei niin kuin ajatella sitä ennen kuin sitten se tulee nyt niin kuin julkisuuteen joka kulmalta.
Onko meillä siellä kysymyksiä langoilla, verkossa? Täällä on yksi kysymys. Sulla on mikki, ole hyvä. Joo. Tuli alkaa alussa tätä paneelia, että entäpä jos työhönottotilanteessa kohtaa syrjintää, kehen ottaa yhteys? Täällä oli toimitusjohtaja ehdotettu ja Mutta tämä yhdenvertaisuus. Mutta tämä on niin rekrytilanteessa. Niin. Mitenkä Kirsi? Eikö se ole yhdenvertaisuusvaltuutettu siinä? On varmasti, ja sitten jos on oikein törkeä tapaus, niin voi tehdä tutkintapyynnön. Ja Kirsiin voi ottaa yhteyttä. Onko vielä meillä kysymyksiä siellä verkossa? Mennään sitten ihan loppulauluun. Viimeinen kysymys teille ja jälleen vaikea valintatehtävä. Kenen pitää ensisijaisesti puuttua ikäsyrjintään? Headhunterit, työnantaja, media, lainsäätäjät, poliitikot, jokaisen henkilökohtaiset työkaverit. Poimikaa yksi. Työnantaja. Ja perustelkaa se. Ja Kirsi saa ottaa, kun oli valmiina. Työnantajat ehdottomasti ja yrityksen johto, koska sieltä käsinhän se lähtee. Yksittäiset ihmiset totta kai asenteen muutoksilla vaikuttaa, mutta ne, jotka tekee päätöksiä HR:ssä, hallituksessa, ja headhunterithan ei voi tehdä mitään, ne on käskyläisiä. Ne toteuttaa sen organisaation toivetta. Precis samaa mieltä. Ja perustelukin on ihan sama vai? Ihan sama perustelu. No niin. Aivan olisin sama. Ja nyt Reetta pitää keksiä joku muu näistä. No mä en pysty tekemään tuota valintaa. Musta on kaikki. Eli jokaisen pitää ja joka päivä jotenkin tunnistaa se, että onko minulla joku bias. Mutta varmaan jos ihan pakko on valita, niin se on se palkkaava esimies. Esihenkilö. Hyvä. Hei, kiitoksia oikein paljon panelisteille. Kiitoksia yleisölle siellä verkkolähetyksessä ja erittäin paljon kiitoksia tälle saliyleisölle. Mahtavia kysymyksiä, jotka veivät tätä keskustelua eteenpäin. Ja nyt mä en muista, miten tämä tästä jatkuu. Oliko niin, että pyydän Anniinan tänne lavalle loppusanoihin? No, mä varmaan nyt tässä ne kaikki kysymykset on käyty. Että ajatus oli, että tässä olisi ollut vielä kysymykset ja vastaukset. Mutta jos jollain on vielä kysymyksiä, niin, antaa tulla. Hei, sieltä hetkinen, meillä on siellä tuttu kysyjä, Ira Hammerman. Joo, ihan vaivaksasti. Kysymys, tai tämäkin on sellainen, että mä heitän ilmaan, mutta nyt kun tätä keskustelua kuuntelee ja ynnää yhteen kaikkea sitä, mitä tässä on aikaisemmin kuullut ja lukenut, niin tuntuu kyllä siltä, että tämän päivän johtajalta vaaditaan sellaista todellista niin kuin renesanssiosaamista. Eli hänen pitää kyllä hallita todella paljon eri osa-alueita ollakseen hyvä johtaja. Tämä on niin tärkeä palanen, koko tämä henkilöstöpuoli ja se, miten ihmiset työssään viihtyy, miten ne siinä työyhteisössä viihtyy, miten ne siinä voi ja miten ne pystyy tuottamaan parhaiten. Niin kyllä se väkisinkin se katse kääntyy sinne ylimpään johtoon. Ja jos se siellä ylimmällä portaalla ei niin kuin olla ajan tasalla, niin sitten käy kyllä aika ohrasesti. Tästä jatkokommenttia tai kysymystä? Tämä on ehkä vähän tällainen jatkokommentti, eli Elina Liehu tähän edelliseen. Yksi semmoinen asia, mikä minusta on niin kuin aina aika hämmentävää, että jos me katsotaan suomalaisten yritysten toimitusjohtajien ikiä, niin niistä aika harva on alle 55. Sitten me samaan aikaan käydään keskustelua HR:ssä, että nämä tämmöiset niin kuin johtajatehtävät on hyvin vaativia ja ne on 24/7 ja pitää olla fyysisesti mahtavassa kunnossa. Ja sitten meillä on tietysti myöskin näitä tämmöisiä ajokoiran näköisiä johtajiakin aika paljon, menemättä siihen sen enempää. Mutta sitten kun me puhutaan jostain muusta kuin toimitusjohtajan rekrytoinnista, niin sitten se 55 plus tai 50 plus, niin sitten siitä tuleekin tosi väsynyt. Se mitään se ei jaksa. Ja sen pitäisi kuitenkin vaan, että jos ei se nyt ole johtajasopimuksella, jossa ehkä tehdään enemmän kuin 37,5 tuntia viikossa, niin 37,5 tuntia viikossa jaksaa. Et ei sen enempää, kun sitten kuitenkin se
toimitusjohtaja, se jaksaa 24/7 ja juoksee vielä maratonin joka toinen viikko. Aamulla, ennen kuin se aloittaa työpäivän. Jotkut juoksee 2 kertaa päivässä, mutta ne kertoo vaan joka toinen viikko. Hyvä kommentti. Ja tuolla Amerikassa ne 80-vuotiaat johtaa koko maatakin vielä. Niin puhumattakaan sitten näistä muutamista rahasto-omistajista, joka paljon se täyttää nyt se yksi maailman rikkain 98 kohta. Ehkä vielä tähän niin kuin maailman muutokseen. Mä tuun tuolta syvästä Savosta, jossa minä olen itse ollut pienenä likkana niin 50-vuotissynttäreillä. Ja sinne tuotiin, VR taisi olla työnantaja siellä päin isosti. Työnantaja antoi pinssin, 50-vuotispinssin, ja sukulaiset antoi lahjaksi tekohampaat. Ja siis siinä, ja silloin oltiin niinku rakentamassa niinku ihan oikeasti, niinku siis 50-vuotiaalta alkoi niinku se matka kohti eläkettä. Ja tavallaan peli oli pelattu ja hieno, kaikki meni hyvin, kun tähän asti olet hengissä selvinnyt. Ja se on niinku loppu on you are on your own ja tsemppiä. Niin kelatkaa mihin me ollaan niinku tultu muutamissa kymmenissä vuosissa. Siis meidän eläkeikä on niin kuin pamahtanut plus 20 vuotta siihen kohta päälle, ja meidän oikeasti oletetaan elävän aika paljon pidempää. Niin kyllähän täällä on vielä tällaista tavalla asennesakkaa meidän niin kuin munkin muistissa. Niin saatikka toivottavasti edelleen omille lapsilleni tätä laittanut perintään, mutta ihan oikeasti kyllä meidän on jokaisen katsottava joka taivaha aamupeiliin ja kysyttävä, että kuinka paljon sitä sakkaa on minussa. Saanko kommentoida? Joo, ole hyvä. Niin, yksi asia, mistä mä toivoisin, että me luovuttaisiin siitä termistä ikääntyneet yli 55 vuotta. Mä oon 56 ja mä en kyllä mun on vaikea sanoa itsestäni, että mä oon ikääntynyt. Että jotenkin niinku se on semmoinen, että me ollaan tosi paljon mietitty sitä termiä, että mitä sitten. Että on niinku kokeneita ja konkareita ja on niinku muita. En tiedä, mikä on parempi, mutta se ikääntynyt on kyllä ihan karmea. No mitä sä tykkäisit siitä vanhasta, mikä mulle sanottiin? Se parempi. Jos mä sanon, että mä oon kokenut työntekijä, tai mä vielä niinku konkari. Kokenut on hyvä, joo. Niin, että se konkarikin on vähän vielä, mutta tai en mä koe, että mä oon se seniorikaan vielä. Mulla oli joku senior-osa, ja siis sekin voi olla joku titteli jossain, mutta niin kuin seniori, niin sitten mennään jo sinne seniorikotiin. Teillä kun ensimmäisen ihmisen tapasin teillä, Mikko Lanton, niin hän puhui uran kolmanneksella olevista. Ja mä tykkään siitä termistä, että koska tässä on kuitenkin kolmannes vielä jäljellä. Se on ehkä, onko se vähän hankala sanoa? On se hankala, mutta mä tykkään siitä silti. Sovitaan, ettei käytetä sitä. No, mä käytin sitä 10 kertaa tässä paneelissa. Lopetetaan ikääntyvistä puhuminen. No nyt sulla on Jussi homma, että sinne seuraavaan paneeliin 28.9. muistaakseni, kuka korjaa mua, 8. niin sä keksit paremman termin, kun sä oot tässä lavalla. Kyllä. Ja vähän vitsiheitto, että mikä on keski-ikäisen määritelmä, se on oma ikä plus 20 vuotta. Ootko sä tullut tänne näin? Enköhän. No niin, joo, all right. No niin, hyvä, ole hyvä. Kiitos paljon. Kiitos. Ei voi muuta todeta kuin, että aivan super mielenkiintoinen keskustelu ja oli monta kertaa, teki mieli itsekin puuttua tähän ja tuoda tuoli tänne eteen, että voiko saisin kommentoida, mutta ihan älyttömän mielenkiintoisia kommentteja, näkökulmia, tosi hyviä kysymyksiä mun mielestä yleisöltä. Jos vähän reflektoi, että mitä tässä käytiin läpi, niin aika laajasti puhuttiin tästä teemasta eri näkökulmista. Sen lisäksi, että puhuttiin nyt ikääntyneistä konkareista, yli 55-vuotiaista ja tästä termistä ja tästä kohderyhmästä, niin puhuttiin myös muun ikäisistä työntekijöistä ja ehkä tästä koko yhteiskunnasta, että missä työelämän tilanteessa me nyt ollaan ja minkälaisessa yhteiskunnassa me eletään. Ja kuulosti siltä, että Suomessa kannattaa olla 45-vuotias tällä hetkellä, jotta ei kohtaisi ehkä minkäänlaista ikäsyrjintää ja aivan äärimmäisen mielenkiintoinen. Sitten puhuttiin paljon, että kenen vastuulla tämä on, kuka voi tehdä muutoksen, erilaisia näkökulmia siihen ja yritykset
tässä nostettiin selvästi esille, että se on se vastuu on yrityksissä. Sen jälkeen varmasti tosi tärkeää kuunnella ja miettiä sitä, että kenen vastuulla siellä yrityksissä. Ja sitten puhuttiin arvojohtajuudesta, siitä, että sen pitää olla se johtoryhmissä ja lähteä sieltä. Ja omassakin esityksessä sanoi, että se lähtee sieltä arvoista ja kulttuurista. Ja nivon sen vielä siihen alkuun, kun nauratti tuossa, puhuttiin 35-vuotiaasta HR-ihmisestä, joka voi olla, että tunnistan itseni siitä kuvauksesta. Ja ihan aidosti, niin kyllä tämmöinen keskustelu tekee tosi hyvää kuulla. Niin kuin mä uskon, että meitä on muitakin, joiden niin kuin aidosti kuuluu tähän herätä. Mä silti painotan, että kyllä se siellä kulttuurissa ja arvoissa aidosti on, koska harvoin se 35-vuotias HR-ihminen tekee sitä palkkauspäätöstä. Se tekee sitä sen rekrytoivan esihenkilön kanssa, joka sitten toisaalta ehkä niin kuin tekee sen päätöksen myös pohjautuen siihen kulttuuriin. Jos me puhutaan rekrytointitilanteesta, niin monestihan on helpompi rekrytoida kokeneempi ihminen, jos niitä esimerkkejä on siellä yrityksessä. Meillä on se valmis malli ja me tunnetaan jo se tapa ja se on helppo esitellä sinne tiimiin, koska jokainen esihenkilökin miettii, että miten mä aina uuden tiimiläisen kohdalla, että miten sen niin kuin myy sille tiimille ja minkä takia. Että jos se on siellä kulttuurissa ja arvoissa, niin sittenhän se on tapa toimia. Mutta totta kai siltikään ei kannata, tai se on meidän kaikkien vastuulla ja myös meidän 35-vuotiaiden HR-ihmisille ilman muuta. Mutta sen takia näissä keskusteluissa on tosi hyvä olla ja selvää on, että paljon tekemistä meillä vielä on tämän teeman ympärillä. Ihan todella mielenkiintoista ja mahtavaa kyllä, että tämmöinen teema on nostettu esille. Kiitos ihan super paljon panelisteille. Ja kiitos yleisölle. Joo, hyvä. Se oli siinä. Se oli siinä.